Ja sitten menemme esityslistan ensimmäiseen asiaan, eli työterveyspalvelut, Soisalon työterveysliikelaitos. Käsittelyn pohjana tässä on kaupunginhallituksen esitys, että kaupunginhallitus, kaupunginvaltuusto, ehkä on syytä lukea tämä juuri lähetystavankin takia, kaupunginvaltuusto päättäisi esittää Pohjois-Savon liitolle, että maakunnallisen työterveyspalveluja tuottavan yhtiön kautta toimijan perustamisedellytykset selvitetään osana POSOTEen valmistelua ja edelleen kaupunki kautta johtokunta käynnistää pikaisesti sen selvittämisen, miten Soisalon työterveysliikelaitoksen nykyisin tarjoamat työterveyspalvelut voidaan turvata yhteistyössä Ylä-Savon perusteella olevan työterveyspalveluita tuottavan yhtiön kanssa. Ja kaupunginhallitus esittää, että tämä saatettaisiin tiedoksi kaupunginvaltuustolle. Avaan keskustelun kaupunginhallituksen esityksestä. Valtuutettu Tuominen. Arvoisa puheenjohtaja, Soisalon työterveys on varmaan tuskien kautta päässyt tuohon tilanteeseen, mikä tällä hetkellä on. Ja olisi surkuhupaisaa, jos tässä vaiheessa lähdettäisiin purkamaan koko työterveystoiminta pois. Kannatan tätä ratkaisua. Tämä on erittäin hyvä ratkaisu ja pohjatyö on tässä toimitusjohtaja tehnyt todella. Keskustelu päättyy. Keskustelun aikana ei ole tehty hallituksen esityksestä poikkeavia esityksiä. Saati kannatettu niitä, joten kaupunginvaltuusto hyväksyy kaupunginhallituksen asiaa koskeva esitystä.